Ja tervetuloa Rotsvokseen, tänään meillä makutestissä tämmöset fanny, vanukkaat, jotka on tullut uudestaan kauppoihin. Tässä on meillä maitosuklaa ja tässä on karamellin maku. En ole ihan varma, onko tehty se vaniljan makunenkin, mutta Äänekoskella ei jälleen kerran ollut kuin nämä kaksi. Joten pakko pärjätä näillä. Ja aloitetaan tällä kertaa suklaalla. Eli suklaa, tämän näköinen purkki. Nämä nykyiset purkit, tätä makua on hieman muutettu. Tämä on tehty laktoosittomaksi, ennen se ei ole ollut. Takana lukee ainekset. Rasvaton maito, kerma, sokeri, muunneltu maissitärkkelys, rasvaton maito, jauho, vähärasvainen kaakao, maito, suklaa, aromi, suolle, sokeuttamisaine. Säilytettävä alle 8 asteessa. Hiilareita 15 grammaa, 100 grammassa proteiinia 3,9 grammaa. Ja ihan katsotaan, mitä paljastuu. Oh my god, ihan jotain kaakaota. Mitä hemmettiä. Tosi mukava tuoksu, erittäin vanukasmainen ja kaakao tulee heti ensimmäisenä mieleen. Perus tämmönen vanukas, suklaavanukas tuoksu. Maistetaan, mitä maistuu. Täytyy sanoa, tosi mukava, että sen saa juoda tästä. Ei oo mitään semmoista paksua tahnaa, mikä ei lähde irti tältä purkista. Tän pystyy oikeesti juomaan silleen tosi nautinnollisesti. Tulee aika paljon suuhun kerralla heti. Tasaisen pehmeä, vanukasmainen suklaa. Mä en hirveästi tykkää suklaasta jostain syystä ikinä, mutta tää menee. Tää on semmonen, että mulle ei tuu semmoista suklaa-ällötystä tästä. Helppo, kätevä juua. Perus suklaamakunen. Ei tuu mieleen mitään kummallista. Ei mitään huonoa, mutta ei kyllä mitään hyvääkään sanottavaa. Tämmönen perus maitosuklaa-vanukas juoma. Katsotaan, mitä siihen sanoo sitten fanny, karamelli. Vanukas, mitä tulee sisältä. Nyt maistui kyllä, tai siis tuoksahti pikkasen oksennukselle. Mitä? Tosi kärvää tämä tuoksu, helvetti! Oh my god. Okei, nyt se tasottu. Luojan kiitos tuo alku. Älkää haistako heti, kun ootte avannut korki. Jotain kummallista siellä on. Miten tätä voisi kuvailla? Mä tiedän jo, minkä makusta tää periaatteessa on. Ihan kuin semmonen laimee toffee. Tuoksusta, alkutuoksusta, 0-5. Järkyttävä tuoksu. Huhhuh. Toivottavasti ei maistu samalta. Eikä maista, miltä maistuu. Tulee mieleen joku 90-luvun karkki. Tää on vähän paksumpaa settiä kuin tuo suklaa. Ei tuu niin nopeasti suuhun kaikki täältä. Joutuu vähän aikaa oottelemaan, että se tulee tuolta. Paljon paksumpaa. Tosi semmonen laiha ja olematon omarkarkkimainen haalea toffee. Tuoksahtaa ja maistuu vähän semmoselle maitomaiselle. Erittäin erikoinen tuoksu. Tästä tulee oikeesti semmonen retrofiilis. Tääkin erittäin semmonen tasainen ja menee niinku varmuudella tasasta lankaa pitkin tuo maku. Täytyy sanoa, että mun mielestä tää on parempaa kuin toi suklaa. Tai en tiedä, kokeillaan, maistetaan. Kumpi näistä on parempaa. Tosi hyvän makuinen on kyllä tämä suklaakin. Mä sanoisin, että molemmissa on omat hyvät puolensa. Se on täysin siitä kiinni, mistä mausta itse tykkää. Jos tykkäät suklaasta, osta helvetissä suklaa. Jos tykkäät tämmöisestä omarkarkkimaisesta, vähän tämmöisestä toffee-fiiliksestä, niin ehdottomasti karamelli. Kyllä, nyt ne on testattu. Oli 3,5 euroa kaksi purkkia tarjouksessa. Tästä puuttuu edelleenkin se vanilja. En oo ihan varma, että tuliko vaan nämä kaksi vai onko se vaniljakin nykyään kaupoissa. Kertokaa kommenttiboksissa. Molemmat aivan tasan samaan tasaväkisiä. Erittäin hyvä, ei kuitenkaan missään tapauksessa pahanmakuisia. Antaisin arvosnaksi 3,5/5 molemmille. Ja monet varmasti ootti, että mikäs helvetin kaljapäkki siellä alussa oli, niin eiköhän testata, mitä maistuu saku. Saku originaali 4,4%, eiköhän päräytetä tuosta aukia jääkiekkoa katsomaan. Rotsvoks lopettelee näihin kuvia näihin tunnelmiin.